Moikka kaikki! Eli tänään mä kuvaan My Day-videota ja mä kuvaan tämän mun puhelimella, joka on siis OnePlus 6T. Eli tässä pitäisi olla ihan hyvä kamera ja tolleen. Niin. Mä ehkä editoin tämän videon puhelimella. Että jos tää on editoitu puhelimella, niin sitten on sama niin kuin testi, että kuinka hyvin pystyy tehdä YouTube-videoita pelkästään puhelimen avulla. Mutta mä en ole vielä ihan varma, että onko tämä puhelimella vai tietokoneella. Siis joo, kattokaa, kun hienot sukat mulla on. Mä syön tommosen lämpimän leivän. Ja sitten mä lähden harkkoihin. Tai siis mä valmennan nykyään cheerleaderia, niin nyt mulla on kahden joukkueen niin kuin valmentaminen. Ja sitten sen jälkeen mun kaveri tulee varmaan meille. Mä tulin just harkoista. Hän tuli meille. Nyt me keitään vettä ja mennään tekemään sitä kattilaheittojuttua. Nyt me ruvetaan kuvaamaan TikTokia. Me tehdään muuta kakkua. Ja sit me tehtiin myös pizzaa. Tadaa! Tän kakun pitää olla joku 10-20 minuuttia, ja tää on ollut joku 8 minuuttia. Ja toi on jo vähän tosta pinnasta palannut, koska wow! Siis tää meni ihan feili. Mut en mä tiedä, voi tää varmaan vielä olla ihan hyvä. Mut mä en tätä nyt hetki jäähtyy. Lähdettiin tohon pihalle se jäähtymään, et se jäähtyis. Tää oli ihan sikakylmä. Au! Astu alas! Mitä kuuluu, kakku? Tämä se näyttää ihan järkyttävältä, mutta joo, viedään se. Näyttääkö se? Oo, se oikeesti pysyy kasassa! Sieltä valuu jotain. Tää on ehkä vähän valuvaa. Mutta... Ei se haittaa. Oh my god. Tää on lelle! Se on tullut. No siis kyllä se niinku se jähtyy niin sanottu. Niin. Katso! Sitä ei maistu siltä, mitä pitäisi. Me syötiin äsken sitä muuta kakkua. Se oli ihan ok, vaikka se ei ehkä ihan maistunut muuta kakulta. Niin. Se oli aika raakaa. Mutta se oli oikeasti ihan ok. Kuvannut ja editoinut tämän puhelimen videolla, niin mä ajattelin nyt vähän kertoa, että minkälaista on kuvata ja editoida puhelimella video ja mitä hyviä ja huonoja puolia tässä on. Mutta siis normaalisti mä kuvaan videot tämmöisellä Canon EOS M3 kameralla. Ja siis tässä on käyttöä näyttö ja sitten vaan joku tämmöinen Roden mikki. Sitten mä editoin normaalisti Applen pöytäkoneella ja Final Cut Pro X joku semmoinen ohjelmalla, joka on siis maksullinen. Ihan kun tuolla taustalla, niin varmaan kuuluu kovempaa kuin ääni. Puhelimella kuvaamisessa hyvät puolet on se, että sulla on aina puhelin oikeastaan mukana, niin sä voit aina kuvata videoa tai silleen, että koska kamera pitää aina kaivaa erikseen jostain repun pohjalta, niin puhelimella on paljon silleen helpompi kuvata videota. Mutta tässä mä oon huomannut, että tässä on aika paljon huonompi äänenlaatu. Tai siis ihan sairaan paljon huonompi äänenlaatu kuin esim. Mun kamerassa. Ja editoiminenkin on tosi paljon vaikeampaa puhelimella. Ei pysty tehdä oikein mitään silleen ihmeellistä. Mutta kyllä mä sanoisin, että jos ei ole kameraa tai tietokonetta tai hyvää editointiohjelmaa, niin kyllä puhelimellakin pärjää. Tässä oli tämä video. Tämä ei ollut mitenkään kummonen, mutta tämä oli enemmän vain tämmöinen testi, että voiko puhelimella kuvata YouTube-videoita. Ja kommentoikaa alas, että minkälaisia videoita te haluatte multa. Ja voiko teidän mielestä puhelimella kuvata videoita? Mutta mä kyllä pysyn kameralla kuvaamisessa. Ehkä joskus jotain My Day-videoita saadaan kuvata puhelimella, mutta kyllä mä muuten kuvaan ihan kameralla. Tykätkää videosta ja tilatkaa mun kanava. Teit on kohta jo 6000. Mut joo, hei!